Moi! Mä oon ollut taas pitkään hiljaa täällä YouTubessa ja mä ajattelin kuvata ihan nopeasti tämmösen lyhyen videon ja kertoa vähän, että mistä se johtuu. Se, miksi mä oon ollut hiljaa somessa ja varsinkin YouTubessa, miksi videoita ei ole tullut, johtuu siitä, että mä aloitin elokuussa 2017 tietyllä tapaa mun elämän uudestaan. Ensin mä palasin normaalisti töihin kesälomien jälkeen, mutta pian kun mä olin aloittanut taas työt, mä hakeuduin mun oman jaksamisen takia työterveyslääkäriin. Ja sieltä diagnoosina oli burnout, tai tarkemmin sanottuna sekalainen ahdistuneisuushäiriö, koska mun ymmärtääkseni burnoutilla ei ole omaa tautiluokitusta. Korjatkaa toki, jos on väärässä, mutta näin olen ymmärtänyt. Aluksi mä elättelin toiveita, että kyllä tää mun tila tästä näin 1-2 viikon huililla ja sitten jatketaan taas täysillä eteenpäin. Mutta oikeastaan näiden 2 viikon aikana mun stressitasot oli edelleen niin ylhäällä, että sekat parit viikkoa meni just siihen, että mä vaan siivosin hullun lailla meidän kämppää ja kellaria ja sen jälkeen lopulta mun kehosta loppui virta. Ja se sanoi kokonaan stop. Ja sen jälkeen mä en tehnytkään sitten yhtään mitään. Ja koska mä en pystynyt keskittymään mihinkään, eikä mulla ollut oikeastaan haluakaan tai jaksamista tehdä elämässä yhtään mitään, niin mun päivää rytmitti lähinnä se, että mä odotin, että mun tyttökaveri tulee töistä kotiin. Ja aina kun se tuli töistä kotiin, se kysyi, miten sun päivä on mennyt. Ja aina mä vastasin, että mä en tehnyt tänään mitään. Nyt kun mä kuvaan tätä videota, on lokakuun alkupuoli. Ja se kaikista akuutein ja pahin vaihe on onneksi takana. Ja musta tuntuu, että mulla on taas vähän jaksamista tehdä arkisia asioita. Että mä jaksan käydä kaupassa ja pestä välillä pyykkiä. Ja tai ette voi tietääkään, miten hyvältä se tuntuu. Tän syksyisen kokemuksen jälkeen omaa terveyttä osaa arvostaa taas todella paljon enemmän. Mä oon pahoillani, että mä en ole vastannut, jos joku on laittanut jotain kommentteja, viestejä jossain sosiaalisen median palveluissa. Mut mä en ollut ihan hirveästi koneella tai puhelimella nyt viimeiseen pariin kuukauteen. Välillä mun puhelin ja kone on ollut myös päiviä kokonaan kiinni. Ja niin. Mä teen burnoutista vielä jossain vaiheessa oman videon, mutta sen aika ei ole vielä nyt. Toinen asia, joka on vaikuttanut videoiden tekemiseen julkaistahtiin, joka ei ole yhtä iso asia, mutta kuitenkin merkittävä asia on se, että mun ulkoinen kovalevy, joka sisälsi kaikki mun vuoden 2017 aikana kuvatut videot, kaikki mun valokuvat, kaikki klipit, suunnitelmat, kässärit. Se kovalevy otti ja hajosi. Se vaan siis lakkasi toimimasta yhtenä päivänä. Sillä kovalevyllä oli muutama valmiiksi leikattu video, joka odotti julkaisua. Siellä oli kaikki mun videoiden introt, outrot, kaikki musat, efektit. Mitä vaan voi kuvitella, kaikki niin kuin mun workflow-videoiden teko on käytännössä oli siellä. Ja sitä kautta, kun se hajosi, mä jouduin tekemään tämmöisen vaikean päätöksen, että vienkö mä sen huoltoon, jossa se huolto olisi maksanut aivan maltaita, eikä edelleenkään olisi ollut mitään varmuutta siitä, että saaks ne palautettua niitä tiedostoja sieltä vai ei, vai vienkö mä sen kovalevyn takas kauppaan, koska siinä oli vielä takuuta jäljellä. Ja mä tein sitten sen vaikean päätöksen, että mä vein sen kovalevyn takas kauppaan ja sain uuden tilalle. Ja toisin sanoen kaikki meni, kaikki videotiedostot, kaikki mun digitaaliset tiedostot vuodelta 2017. Melkein kaikki meni sinne. Sitä ei ole enää olemassa. Jos en mitään muuta oppinut, niin opin ainakin sen, että jatkossa olen huolellisempi ja fiksumpi sen suhteen, että missä digitaalisia tiedostojani oikein säilytän. Eli en vain yhdessä paikassa, vaan vähintään 2 paikassa. Siinä kun kaikki data oli pyyhkiytynyt pois, tuli kieltämättä vähän semmoinen fiilis, että eiköhän tämä YouTube ollut mun osalta nyt tässä. Mutta nyt kun mä oon lepäillyt ja opetellut hengittämään uudestaan, niin sitä katsoo elämää ja varsinkin niitä elämän
tärkeimpiä pieniä perusasioita vähän eri näkövinkkelistä. Mä oon laittanut paljon asioita nyt omassa elämässä tärkeysjärjestykseen, saanut uutta perspektiiviä ja todennut myös sen, että tää Tube-homma on mulle tärkeä luova kanava ja mä haluan jatkaa tän tutkimista ja tän tekemistä. Tän syksyn ei voi olla vaikuttamatta siihen, mihin suuntaan tää mun kanava tulee jatkossa kehittymään, ja mulla onkin jo muutamia ideoita ja suuntaviivoja piirrettynä, että mihin seuraavaksi täällä mennään. Mä saatan aloittaa kokonaan tämän kanavan uusiksi puhtaalta pöydältä ja ehkä piilottaa vanhat videot, mutta menee tiedä, katsotaan nyt vielä sitä. Tällä hetkellä mä keskityn kuitenkin vielä kaikista eniten mun omaan toipumiseen, ja kun mä oon valmis ja täysin terve, niin mä palaan tännekin. Jes, kiitos, että katsoit videon. Kiitos, että oot messissä. Ja eiköhän täältä vielä nousta. Musta tuntuu, että tunnelin päässä näkyy jo valoa. Peace and love. Moi.